No viime kausi hyvin nousujohteinen ja paljon jäi hampaan koloon silloin puolustavaa mestaria vastaan, niin kuudennen ottelun jatkoajalla ja kesälomille. Niin. Mutta yleisesti ottaen mentiin urheilussa Iisalmessa aika paljon eteenpäin. No kyllä joukkue on asettanut tavoitteen, että se mikä viime vuonna jäi piippuun siihen ensimmäisellä kierroksella, niin siitä mennään jatkoon. Että 4 joukkoa, sitä kautta on ajatus mennyt. No erittäin tärkeä se, että tietenkin meillä kiekossa yleisesti taloudellisia ongelmia näyttää olevan, tai haasteita ainakin. Ja se tietenkin Mestiksessä meidän täytyy yhteisenä linjana saada asiat vähän parempaa jamaa, mutta sitten mikä tässä urheilun puolella, niin tämä on urheilullinen sarja, josta joka vuosi tulee paljon pelaajia SM-liigaa ja ulkomaille, että toivoisin, että sitä arvostaisi myös niin kuin yleisesti vähän enemmän. Pidän isossa arvossa suomalaisen jääkiekolle. No tähän nyt yksittäistä pelaajaa sinänsä turha nostaa, että noin, yleisesti tulkaa katsoa, meillä on paljon mielenkiintoisia nuoria pelaajia ja muutama vanhempikin, niin sieltä kyllä löytyy jokaiselle sellainen pelaaja, jota kannattaa seurata. Koska ei tykännyt mistään veikkailusta tai ennustamisesta, että tasapäin lähdetään varmaan kaikki, me ollaan yksi vaihtoehto siihen ja siellä on varmaan monta muutakin hyvää vaihtoehtoa. Ja todennäköisesti kaikki 12 haluaa ensimmäisestä kierroksesta lähteä voittamaan sarjan. Kyllä, mutta ei tällä systeemillä tällä hetkellä, että liigassa on noin monta joukkuetta, että kyllä se ratkaisu täytyy jollain muulla tavalla ekana löytyä, mutta tulevaisuus se, että sarjat olisi auki ja pelaamalla pitäisi pystyä mennä ylöspäin ja tippua alaspäin, niin se on mun mielestä ainut oikea vaihtoehto, joka ton niin kuin loppukauden SM-liigan urheilun tervehdyttää ja sitten myöskin se, että onko meillä tällä hetkellä taloudellisia mahdollisuuksia yhdelläkään mestisjoukkueella, niin En usko tässä hetkessä, mutta silloin kun joukkuemäärät ylhäällä olisi vähän pienemmät, niin meillä mahdollisesti olisi sitten se kuu, mitä tavoitella siellä ylempänä joillain organisaatioilla tässä sarjassa. No Kalpa-yhteistyö oli ihan no niin kuin päivittäisessä tekemisessä heidän kanssa. Se käytännössä oli päivittäistä, että se oli erinomaista. Tämä on minulle kolmas organisaatio ja kolmas seura, missä minä sitä yhteistyötä liigajoukkueen kanssa on päässyt tekemään. Ja selkeästi se oli niin kuin parhaiten hoidettu ja sitä vaalittiin puolin ja toisin, että pelaajat pysyivät täällä kauden ja kauden meni eteenpäin. Ja uskon, että tänä vuonnakin on ihan sama homma. Ollaan saatu sieltä fysiikkapuolelle apuja ja fytsaripuolelle myös, että keskustelu on koko ajan ollut avointa heidän valmennukseen ja myös meidän seurajohtojen välillä, että kyllä tämä Ylä-Savolta yhteistyö tarvii. Niin IPK kuin Kalpakin, mä näen sen asian niin. Aina aurinkoinen. Iloinen. Tärkeä.